tuossa. Hän kertoo hävittäjälentäjänä kesällä 44. Yösti Karhilalla on toiminut hävittäjälentäjänä 3-2, 2-4 ja 3-4 ja 32 ilmavoittoa on tänne merkitty. Liikennelentäjänä Finnair on lähes 27 vuotta lentokapteeni, ilmailuhallituksen tarkastuslentäjä, saanut harvan patsaan 84. Ja sanon aikaiset päiväkirjat Tuomo Soidin kirjojen päälähteen, eli iskulaivu ja myös tuleva. Hyvä kysymys. Niin hyvät kuulijat, tarkoitus nyt puhua hävittäjä omakohtaisia kesältä 44. Jos aloitan tämän vielä, kun olin Malmilla, on touko-kesäkuun vaihde ja olin päivystämässä, tuli tieto Suursaaresta, kovaa moottorijylinää korkealla. Ja minut lähdettiin yksin sinne katsomaan, mitä se on. Ja noin 1000 metrissä oli ohut pilvikatto, ja kun yli sen läpi menin, niin näkyi tiivistysjuova keskellä Suomenlahtea ja korkealla. Ja se jatkui vielä, ja minä otin sitten pisteen sen eteen, jonne suuntasin ja lensin. Ja kun saavutin tämän korkeuden, missä tämä tiivistysjuoma oli, niin se oli 7000 metrissä. Ja jatkoin sitten lentoa samansuuntaisesti, niin tämä tiivistysjuoma katkesi. Ja minä jatkoin sitten matkaa, että kyllä se kone on nyt jossain täällä ja on ilmeisesti havainnut minusta sen, että minullekin tuli juova perään. Ja mä lensin sitten eteenpäin, niin mä löysin sen koneen vasemmalla puolella hieman alempana. Mä käännyin sinne ja hetken kuluttua olin sen siivellä parisataa metriä vasemmalla puolella ja havaitsin, että siellä oli punatähdet siivissä ja sivuperäisimessä. Samalla alkoi koko ampuja tulittaa ja se oli sitten vielä kolmas merkki, tai toinen merkki, että oli varmasti vihollinen, koska saksalaisilla ja suomalaisilla oli samaa tyyppiä, eli B2, ja näin varmistui, että se on vihollinen. Taivas oli täysin kirkas ja minä päätin, niin hassulta kuin se tällä hetkellä kuulostaa, päätin leikkiä hiirtä ja kissaa. Ja tein vasemmalle 360 astetta, vähensin nopeutta. Ja kun tämä täysympyrä oli tehty, oli jäänyt siitä vajaa kilometrin. Ja työsin kaasun auki. Ja hetken kuluttua tuli mieleen, että kokeilenpa, mitä tuo tykki puhuu. Toimiiko se ollenkaan. Ja niin mä ammuin. Ja mieleen on edelleen jäänyt se, kun mä ajattelin, koska se oli pienessä pikeessä vasemmalle, että paljonko tuohon pitää ottaa ennakkoa. Ja mä tulin siihen tulokseen, että 7 konemittaa, ja sitten mä laskin ja pienen sarjan tähän pisteeseen. Ja minusta tuntuu, että mun ennakkolaskenta oli täysin oikein, koska vasemman tason kärjestä lähti kappaleita. Ja siitä johtuen tämä B2 jyrkensi syöksyään ja minä perässä täydellä kaasulla. No ei kestänyt kuin hetken, kun olin Mersun maksiminopeudessa, eli 750 kilometriä tunnissa. Vedin kaasun kiinni ja katsoin, mitä tapahtuu. B2 lähti edelleen kappaleita irti ja se painui täysin pystyyn ja syöksyi näin Kuusalu-nimisen kylän pohjoispuolelle menevälle tien ja murskautui siinä täydelleen. No, sitten mä lensin kotiin ja ajattelin, että paljonkohan meni aamuksia ja
asemiehet katsoi ja hyrysty päätti, että 3 kappaletta. Ja tämä oli mun kyllä ehkä helpoin ilmavuotto, jos näin voi sanoa. No samalla tuli sitten ilmoitus Tallinnan IVAKista, että nähty kone ja pudonnut sinne ja sinne. Ja koko miehistö mukana tuhoutunut. No, tämä oli minun ainoa ja ilmavoitto Malmilta käsin. No, sitten alkoi tämä ryssien suurhyökkäys ja minut komennettiin Malmilta Kymiin. Tehtiin tukikohdan päällikkö, minulla oli IT-tä ja 6 konetta ja ohjaajia ja niin alettiin sitten suursotaan, mutta ei sinne mitään toimintaa ollut Kotkaan päin tällä hetkellä. Kaikki paino oli Karjalan kannaksella. Ja olin siellä 5-6 päivää ainoastaan, niin tuli määräys 4 koneen ja 4 vanhimman pilotin liittyä hävittäjälentolaivaan 34. Ja sitten lensimme sinne, joka oli Taipalsaaressa ja tukikohtansa, ja minä jouduin kapteeni Olli Puhakan lentueeseen, kakkoslentueeseen. Ja siellä sitten aloitettiin tätä suurhyökkäyksen torjuntaa. Minulla oli erittäin huono tuuri siinä mielessä, että mun aseet ei toimineet. Mä pystyn ampumaan kyllä yhden IL-2 alas, mutta lensin siellä, me laskimme 17 lentoa, jolloin yhdellä ainoalla aseet toimivat. Ja asemiehet tekivät työtä jokaisen lennon jälkeen, eivätkä löytäneet siihen syytä. No sitten tuli 29. päivä 6. puhelin soi meidän päivystysteltassa, kapteeni Puhakka vastasi siihen. Ja sitten ojensi mulle kuulokkeen. Ja minä ilmoitin nimeni ja siellä oli sitten majori Luukkanen, joka sanoi mulle, että teidät on komennettu ja sen jälkeen mä en enää tajunnut mitään. No, luuri oli mulla ja mä pyysin, että herra majori pyydän toistoa, että mä en tajunnut mitään, mitä tämä olisi. Ja hän toisti sitten, että tällä päivämäärällä luutnantti Karhila on siirretty hävittäjälentolaivalla 24.3. lentuun päätöksi. Oli reserviluutnantti ja ihmettelin, että mistä tämmöinen komennus tulee, mutta Luukkanen sitten jatkoi siinä, että auto tulee ja on runsaan puolen tunnin perästä siellä teltalla. Lähdette sillä välittömästi Lappeenrantaan ja ilmoittaudutte majori Karhuselle. Näin tapahtui. Ja kun tulin sitten Lappeenrantaan, niin siellä oli laivueen komentopaikka tiivirakennuksen toisessa kerroksessa. Ja siellä oli joku tilanne, jota Karhunen sitten radiolla johti. Hetken kuluttua siihen tuli sitten mekaanikko, ja kysyin, että mitäs teillä on asiaa. Hän haluaisi myös majori Karhusen puhelin. Että lentuen 3. lentueeseen on tullut uusi kone Mersu, jossa on siipitykit vielä jäljellä. Ja hän tuli vaan kysymään, että poistetaanko ne vai ei. Mä sanon, että mä oon kanssa Karhuselle mennessä palaveriin ja musta tulee tää lentuen päällikkö, että hetkinen, että selvitetään. Ja niin mä sitten pääsin ilmoittautumaan Karhuselle ja saman tien mä sanon, että täällä on mekaanikko 3. lentuesta, jolla on uusi kone, jossa on siipityki. Ja mä pyytäisin herra majorin vahvistusta, että mä saan siitä niin kuin. Karhunen katsoi mua pitkään ja tokaisi, että eikös luutnantti tiedä, että siitä tulee, että se on raskaampi kone kuin muut. Ja se on kömpelömpi ja hitaampi ja kaikki. Ja mä sanoin, että mä tiedän täydelleen, mutta sitten lentui pääsin mua karkuun. Minä en pääse lentuutta karkuun näin.
No sitten Ruhkanen sanoi, Karhunen sanoi, että tehkää mitä haluatte, te olette siellä päällikkönä. Niin mä sain sitten tämmöisen nimikon, jossa oli 20 millin tykkiä ja 13 millin KK:ta. Ja mä olin erittäin tyytyväinen, sillä nyt pitäisi sitten aseiden toimia. Ja seuraavana aamuna mulle tuli sitten ensimmäinen lento, vaikka 24.3. lentuen päällikkönä. Ja mä ajattelin, että nyt pitäisi sitten pärjätä, että ase pitäisi nyt toimia ja mun pitäisi näyttää, että mitä mä osaan. Ja sillä lennolla sitten tavattiin IL-2 tuolla Perhon järven luona. Ja mä pääsin sitten IL-2 perään ja kun ammuin sillä, niin tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä ammuin tämmöisellä tykkipatteilla, niin minä nimitin sitä. Ja oli tunne se, että kun painoin liipasinta, niin kone seisahtui. Ja sen jälkeen niin sitten se lähti taas menemään. Se oli aika voimakas ja selvä tunne siitä, että näin tapahtui. No, joka tapauksessa siitä lähti kekälettä aika paljon ja IL räjähti. Se oli erittäin helppo voitto sekin, mutta niitä oli aika paljon ja niillä oli suojahävittäjiä, jotka sitä syöksy päälle. Ja niillä oli 5 IL, mutta enempää mä en päässyt sitä ampumaan, kun ne suojahävittäjät torjui kaikki mun yritykseni. No sitten mennään eteenpäin. Oli Lappeenrannassa 29.6. niin silloin ammuttiin muun muassa Ahti Laitinen, helsinkiläinen poika, alas. Mä en ollut vielä silloin ollut tässä mukana. Ja hän koneistytty tulee, niin hän hyppäsi ja sinkoutui korttelusvakaajaan. Siinä kesti toinen jalkansa ja saman käsi. Ja ilmeisesti hän löi sitten vielä päänsä johonkin, koska menetti tajuntansa ja tuli linjojen väliin, josta sitten ryssät hänet otti ja teltta vaatteen päällä nasivat hänet ensiapuasemalle. No sitten, nythän on sodan jälkeen ilmestynyt tämä Jaakko Hyvösen kirja Kohtalokkaat lennot, joissa on oikeastaan kaikesta, mitä tapahtui, sanoisinko huonompaan suuntaan piloteille. Siellä on kaatumiset, haavoittumiset ja niin päin pois, niin erittäin mielenkiintoiset kirjat. Että jos ette ole vielä niihin tutustunut, niin annan kyllä kehotuksen tehdä, niin siinä riittää paljon lukemista. No, sitten mentäisiin eteenpäin. Ensimmäinen heinäkuuta tapasin Suomilahdella 5 IL-2, joilla oli 4 jakeyksikköä suojana. Ja ne ampuvat, tulivat idästä ja olivat ampuneet meidän rannikkopuolustusta Pippurinlahdella. Ja mä sain siitä radiolla ilmoituksen, että siellä on jo yksi parvekkäin ampumassa. Nähtiin tämä viidenkoneen IL-2-ryhmä. Ja minä sitten pääsin viimeisenä lentävään IL-2 ampumaan. Ja näin sitten nämä suojahävittäjät, että ne on tarttamassa sieltä mun kimppuun, niin mun oli siipikone lähti tällä hetkellä jo pois siitä näytessään, niin suojahävittäjät. Mä pääsin ampumaan tätä IL-2 ja se räjähti. Sitten mä katsoin, missä on ne suojahävittäjät ja päätin, että mä vielä ehdin nipin napin ampumaan edellä lentävää toista IL-2.
ja ammuin sitä. Ja silloin mä huomasin, että suojahävittäjät on niin lähellä, että en ehtinyt seurata tuota tämän toisen ja kakkosen kohtaloa, vaan venin sitten kurvan ja korkeutta oli noin 10 metriä. Ja kaikki nämä suojahävittäjät tulivat mua kohti, mutta mä näin jo, että en edes yritä ottaa ennakkoa, että kunhan vaan amputa kunnianlaukauksen, se tarkoittaa mut sieltä pois, niin se oli kaikki tuota sitten ohi. No aikanaan mä esitin ystävälleni Kalle Keustille omia lentojani koskevan luettelon. Ja pyysin häntä, jos hän suinkin voin, ottaa selvää, mitä näillä lennoilla tapahtui. Ja siinä oli, olinko ampunut alas vai haavoittanut. Niin on haavoittanut näitä koneita. Ja Kalle Keustille tuli sitten vastaus muun muassa tästä, että tämä toinen IL tuotu myös. Siinä oli kelloaika ja paikka ja hyvin tarkat tiedot sieltä tuota naapuripuolelta. Ja muistaakseni siinä oli vielä, kuka oli näiden IL-2 ohjaajan. Ja kiitos Kallelle. Sitten oma radiotiedustelumme oli sievonut tiedon, että vihollinen suunnittelee hyökkäystä meidän tukikohtaamme Lappeenrantaan ja samanaikaisesti lentosasto Kulmeen tukikohtaan Immolaan. Tätä päivämäärää ne kuitenkin siirtivät vuorokaudella ja tämä meidän sama tieto, se välitettiin myös Kulmeen tukikohtaan, mutta ne ei oikein uskoneet siihen, eivätkä tarttuneet mihinkään toimenpiteisiin sen takia. Mutta me suomalaiset radiokuuntelijat, radiokuuntelumiehet, niillä oli kokemusta niin paljon, että ne voi saada niiden perusteella, mitä ne sai, taikka sitten Ryssä hiljeni kaiken radiotoiminnan, niin näistä ne päättelivät, että sitä on siirretty ja sitten tuli joku pieni viesti, josta ne päättivät, että sitä on siirretty seuraavaan päivään ja sinne ja sinne. Ja samaten tuli heidän tietoonsa, että ne tulevat Viipurin itäpuolitse. Ja kun seuraava päivästä tuli, niin minun lentui 9 koneella. Meidän piti mennä niitä vastaan ja nousimme. No. Toisimme järven päälle, joka nimi oli, jossa meillä oli sitten vanki, tai tuollainen rangaistussiirtola. Joka tapauksessa sinne me noustiin, ja se oli suoraan Lappeenrannasta etelään. Ja kelloaika oli, koska se piti tapahtua, ja me oltiin 5000 siellä. Ja silmät auki 9 miestä, että kaikkiaan kun meitä katseli, että missä ne tulee, ei nähty mitään. Radiot oli, mutta kaikki oli hiljaa. Anteeksi, mä käytän semmoista sanontaa kohtia. Radio oli hiljaa kuin kusisokassa. Mutta se oli tyypillistä siis radiokieltä ja niin päin. No, oli aivan hiljaisuus. Sitten ruvettiin kuuntelemaan tai kuulemaan laivoa 34, siis meidän naapurilaivojen ääniä. Ja ne oli jossain tappeluksessa ja mukana, mutta paikasta ei saatu selvää. Ja sitten yhtäkkiä rupesi meidän oma lennonjohto Lappeenrannassa huutamaan meitä, että tulkaa tänne, Ryssiä tulee lisää. Ja samanaikaisesti minä huomasin siellä meidän alapuolella poistuvia koneita Lappeenrannan suunnasta. Ja mä sanoin muulle porukalle, että seurattaa muiden ohjeita, että mä menen katsoa mitä noi on. Ja siellä oli sitten 6 IL-2, jotka lensi hyvin matalalla. Ja kun mä tulin sinne ja pääsin näkemään ne, niin katsoin, että missään ei ollut hävittäjäsuojaa. Ja kun sitten ensimmäistä konetta ammuin, sieltä ei tullut minkäännäköistä tulta mua vastaan.
josta mä päättelin, että tullaneet kaiken ammusvarastonsa Lappeenrantaan sinne kentälle kaikkien jäljille. Ne olivat ampuneet. Ja minä ajattelin, että nyt on tilaisuus. Ei ole hävittäjäsuojaa, ei niillä ole ammuksia, että nyt nautitaan. Ja näin mä sitten ammuin niitä. Ja tämä tykkipatteri, joka mulla oli, niin se oli aika helppoa päästä niin lähelle kuin halusi. Ja yksitellen sitten niin niitä meni maahan syöksyt, mistä lähti siivestä suurin osa pois. Yksi räjähti ja yhdestä tuli telineet alas ja puolet siivestä kiirehti. No, joka tapauksessa niitä viisi meni niin mäkeen, kun minulta loppui ammukset. Sitten mä kysyin, että radiolle, että näkikö kukaan maahan syöksyviä koneita, syvä hiljaisuus, ei mitään. No jälkeenpäin mä oon sitten tutkinut kaikki koneet ja niiden tekemät taistelukertomukset tältä alueelta. Ja Rysseltä tuli tieto, että ne on menettäneet 9 IL-2 tällä alueella. Ja niin mä rohkemmin sitten omien MH5, jotka minä näen, ei ole muuta todistajaa, mutta muuta kuin tämä vihollisen antama tieto. Ja näin sitten sodittiin eteenpäin. Koko loppusota oli, että kun taivaalle lähti, niin tiesi, että tapaa. Että aina myötä palasta. Ja sitten täytyy sanoa, että joku aina kysyy, että mitäs pelkästään koko vasti. Niin täytyy sanoa pelosta, että kun lähti, suoritti lentoon lähti, niin tiesi, että varmasti tapaa, niin silloin rauhoittui. Ja se oli niin kuin rauhoittava toimenpide, että tiesi, että siellä on jotain. Ja näin sitten jatkettiin. Ja mä olin vain 3 viikkoa täällä ulkoa 4-3 lentoon päällikkönä. Me ammuttiin 56 konetta alas, joista minun osuus pistui 18. Tässä nyt ilmeisesti on jotain, joka on ollut kirjoitettu täällä vaikka kuinka paljon, mutta nää kun vetää aikaa pois. Seuraavaksi, jos mä oikein käsitin, niin Väinö Pohjanolla on joku tilasto, jonka haluat esittää. Pitääkö paikassa? No, mä haluaisin tämän esittää teille. Tämä on Temmeksen Kallelta saatu kuva. Mulla on paljon muitakin näitä tilastokuvia. Se oli hyvin viisas, paljon viisaampi kuin minä. Mutta mä otin tämä on helposti ymmärrettävä kuva. Tämä on vuodelta 1944 kesäkuu, että mitä silloin tapahtui. Tässä juuri tämä 6. kohta on se kesäkuu. Ja silloin hävittäjätappiot oli 20 konetta, mutta jos huomaatte, niin vaan yksi on lento-onnettomuus siinä samalla paikalla. Ja tämä johtui siitä, että silloin lennettiin paljon, ainakin 5 kertaa enemmän kuin muissa kuukausilla ennen tätä hyökkäyskuukautta. Ja se johtui taas siitä, tämä yhden onnettomuus, että kun lensi paljon, siitä tuli rutiinia. Kun ennen tätä kesähyökkäystä lennettiin 4-5 tuntia kuussa, niin nyt lennettiin 25 tuntia kuussa. Ja siis siitä tuli semmoinen rutiinihomma, että ei tullut lento-onnettomuuksia. Ja muutahan tästä lopulta kertoakaan, että tämän vaan halusin tuoda esille teille. Kiitos. Thank you.